Oikein hyvää huomenta, näin sunnuntaina 10.11.2024. Tehtävä niin 3-1 koulutus- ja kasvatusyhteiskunnallisena tehtävänä. Kysymykseni on, miten yhdenvertaisuus on kehittynyt ajan myötä, ja käyn samalla myös historiaa läpi. Suomen koulutusjärjestelmät ovat vuosisatojen aikana olleet kovinkin kirjavia, kuten Elomaa V, Isosaari U et Pekkarinen N 2007 teoksessaan kirjoittavat. Järjestelmät ovat koostuneet oikeastaan enemmänkin erilaisista rinnakkaisista kouluista kuin yhtenäisistä poluista. Ei ollut vielä yhtenäistä ajattelua tulevan sukupolven kouluttamiselle, tai sitä ei ainakaan kaikille halukkaille ollut välttämättä edes tarjolla. Vasta kansakoulu-uudistus 1957 ja vuosi 1958 toi todellisen muutoksen pohjakoulutusrakenteeseen. Jako kaupunkilaisten ja maalaisten kouluihin on ollut selvä aina vuoteen 1937, jolloin kansakoulu tai osa siitä tuli olla jokaisessa maaseutukunnassa. Pahimmillaan ennen tuota vuotta ei maalla kouluja ollut. Alkujaan kouluissa vuosisatoja oli vain poikia. Vuodesta 1215 katolisen kirkon perustamasta katedraalikoulusta lähtien ja niin sanotuista hyvistä suvuista, joskin erilaiset stipendit ja kova tahto, kuten Mikael Agrikolalla, antoivat mahdollisuuden päästä opiskelemaan. Ja ei se elämä siltikään kasvavassa Suomessa ja maailmassa ollut helppoa, vaikka oli valmistunutkin opettajaksi. Elimme muutoksen aikoja Ruotsin, Suomen, Venäjän tsaarin aikaan ja itsenäisyyden aikaan. Uusi koulujärjestys tuli jo vuonna 1649. Se sisälsi kolmiasteisen koulutusjärjestelmän periaatteen alempi triviaalikoulu, ylempi triviaalikoulu ja lukio. Tämä järjestys säilyi pääosin aina vuoteen 1843 asti. Suomessa alempaa triviaalikoulua vastasivat pedagogiot eli lastenkoulut. Ja harmittavinta oli, että koulut perustettiin lähinnä kaupunkeihin ja maaseutu jäi kansanopetukselle, joka oli pääosin kirkkojen vastuulla. Vasta 1620-luvulla valtio pystyi ottamaan vastuuta, kun valtiolle suotiin rahaa kansanopetukseen. Kuikka M 1991, suomalaisen koulutuksen vaiheet Helsinki, Otava. Kansakouluasetuksen jälkeen 1866 perustettiin kouluja, lähinnä yksityisiä ja kirkkojen ylläpitämiä katekismukseen perustuvia opinahjoja, kunnes 1872 alettiin perustaa kuntiin kansakouluja maalaistollojen sivistämiseksi, jotka eivät enää olleet kirkon vallassa ja nuhteessa. Ja tässä viittaa nyt sitten niihin kouluihin, mutta myös niihin maalaistolloihin, jos tällaista ilkeää termiä nyt saanen käyttää. Tämä tapahtui tosi hitaasti, koska ajat oli ankarat ja rahoitus oli haasteellista raapia kasaan. Tärkeä tasa-arvoinen mahdollisuus tuli voimaan 1906, jolloin tytölle avautui opintie lukion ja yliopistoon. Aikaisemmin tytöt olivat päässeet jatkamaan opintoja vain anomalla siihen lupaa, eivätkä aina saaneet. Uusi lyseo, vanha oppikoulu, jakautui vuonna 1914 kahteen osaan, 5-vuotinen keskikoulu ja 3-vuotinen lukio. Samaan aikaan latinan kielen pakollisuus poistui, mikä aikaisemmin oli ollut este etenemiselle, tai siis sen kielitaidon puute. Ja tässä kohtaa sitten taas saatiin tasa-arvo naula arkkuun, uusi sellainen siis, kun pystyttiin omalla äidinkielellä suomeksi tai ruotsiksi opiskelemaan. Oppivelvollisuuslaki 1921 ja kansakoulu-uudistus 1957 sysäsi Suomea loikalla eteenpäin opintiellä. Sitten 1968 Kekkosen johdolla tai varmaankin siunauksella saatiin aikaiseksi myrskyisissä olosuhteissa peruskoululaki. Ja sitten vuosina 1972-1977 aluksi Rovaniemellä ja lopuksi vihdoinkin Helsingissä otettiin käyttöön peruskoulujärjestelmä ja vanha kansakoulumalli lakkautettiin. Vastustus oli suurta ja toivottiin jopa, että hanke kaatuisi.
Käsittääkseni, jos hieman kärkkäästi sanon, niin tasa-arvoinen peruskoulu ei sopinut niille, joilla oli oma lehmä ojassa, oma koulubisnes. Ja vallalla oli myös käsitys, köyhät on tyhmiä. Tai oikeastaan kuten esimerkiksi Ylen artikkelissa lapset näkevät köyhyyden vanhoista puhelimista ja rikkineistä vaatteista, todetaan, että hyvin toimeentulevat ovat usein epäilleet köyhiä laiskoiksi ja ajatelleet köyhyyden johtuvan yksilöstä itsestään. Tutkimuksen mukaan lapset liittyvät köyhyyteen erilaisuuden ja sosiaalisen stigman, ja köyhiä kuvaillaan muun muassa aroiksi, hiljaisiksi, laiskoiksi ja epäsosiaalisiksi. Tällaiset asenteet voivat heijastua myös näkemyksiin köyhien koulutuksesta ja varsinkin tasa-arvokeskusteluun. Seuraavina vuosina on tapahtunut paljon kehitystä muun muassa opettajien koulutustasoon ja perustettiin ammattikorkeakoulut, jotka mahdollistivat tasa-arvoa nuorten keskuudessa. Kaikilla ei ole mahdollisuuksia tai kykyä opiskella yliopistossa. Toisenlainen tasa-arvokysymys. Seksuaali- ja sukupuolivähemmistöihin kuuluvat henkilöt ovat kohdanneet syrjintää koulutuksessa. Esimerkiksi Ylen artikkelissa oletko kohdannut epäälistä kohtelua sosiaalisen suuntautumisen tai sukupuoli-identiteetin vuoksi käsitellään kokemuksia, joissa LGBTQ-henkilöt ovat joutuneet syrjinnän, kiusaamisen ja väkivallan kohteeksi kouluissa. Artikkelissa kerrotaan, että transnuoret voivat psyykkisesti heikommin kuin enemmistöön kuuluvat nuoret, ja mielenterveysongelmat ovat yleisiä myös sukupuoliristiriitaa kokevilla lapsilla. Homottelu ei nyt yleensä hirveästi auta. Noin puolet suomalaisista transnuorista on ajatellut itsemurhaa. Psyykkistä väkivaltaa ovat kokeneet lähes kaikki ja fyysistä väkivaltaa noin puolet. Lisäksi oikeusministeriön julkaisema selvityksessä uusi selvitys avaa seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen moniperusteista syrjinnän kokemuksia. Käsitellään moniperusteista syrjintää, jossa henkilöt kokevat syrjintää useiden eri tekijöiden, kuten seksuaalisen suuntautumisen ja sukupuoli-identiteetin perusteella. Selvityksessä tuodaan esiin, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön kuuluvat henkilöt kohtavat syrjintää muun muassa koulutuksessa. Nämä lähteet osoittavat, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön kuuluvat henkilöt kohtavat syrjintää koulutuksessa eri tasoilla Suomessa. Toinen asia aiheeseen liittyen. Nykyään ainakin Etelä-Suomessa suhtaudutaan vähemmistöön kuuluviin opettajien myönteisesti, kun taas esimerkiksi tiedän 90-luvulta muutaman miesopettajan saaneen lähdöt peruskoulusta ja lukiosta. Tai ainakin he lähtivät, kun työyhteisö ja vanhemmat saivat tietää heidän suuntautumisestaan. Tilanne on toki parantunut sitten edellisen vuosituhannen, mutta tällä saralla on vielä paljon tehtävää. Meillä on tasa-arvoinen koulutusjärjestelmä. Ja toisaalta tahto myös hyväksyä erilaisuus, oli sitten kyseessä seksuaalinen identiteetti tai ihonväri tai puhuttu murre. Mutta tällä hetkellä nykyinen hallitus hyvin vahvasti musertaa tasa-arvoa ja koko elinajan oppimisen ajatusta. Mutta tämä onkin sitten seuraava tehtävä. Minä kiitän. Näemme taas. Moi moi!